tiedekunnassa joka ikisen hallintohenkilökunnan ihmisen työtehtävä muuttuu. Eli paitsi, että jos on tiukkoja aikoja, niin kaikki rummutetaan ja myllytetään uusiksi. Ja tämmöisen keskellä tietysti myötätuntotutkijana on vähän kahtalaisella mielellä. Mutta kovia aikoja. Ja yliopisto on tässä nyt vain yksi esimerkki, jossa motokuuri on hirvittävä. Ja kaikki nämä yhteiskunnalliset haasteet meillä kohdistuu niin valtavia paineita, mitä erilaisille organisaatioille. Ja todella meillä on selvästi sellaista myötätunnon ja innon kaipuuta ja nälkää. Tällä viikolla minulla on varmaan 5 puhetilaisuutta yhteensä. Ne on mitä erilaisimpiin konteksteihin. Minulla on plastiikkakirurgeille, eilen mä olen puhunut yritysjohtajille, tänään täällä. Niin kuin mistä tahansa, niin mä tietysti kauhean mielellisesti teen, koska nämä asiat on niin tärkeitä. Ja koen, että jos nyt voin olla jonkin evankelista teologisella taustalla, niin myötätunnon voiman evankelista. Mutta sitä viestiä tulee mitä erilaisilta suunnilta, että ihmiset haluaa näitä oppia. Ja me on muun muassa Kansallisgalleriassa, joka tarkoittaa siis Ateneumia ja Kiasmaa ja Sinebrychoffin taidemuseota, on Espoon kaupungissa, Nordeassa, Lähitapiolassa. Tänä vuonna saatu vetää erilaisia tunnetaitokoulutuksia ja me on mitattu niiden vaikutusta työyhteisöihin. Ja meillä on siellä kunnon ihmiskoeasetelmat, eli vielä rokkiryhmät, jotka ei saa koulutusta ja heitäkin mitataan. Ja vaikuttaa todella siltä, että mitä erilaisimmat tunnetaidot tai vaikka positiivisten tunteiden ilmaisemisen pelot, ne vähenevät ja ne hyvät voimat lisääntyvät. Ja yritykset tietysti on myös kiinnostuneita, että pystytään koulutuksella harjoittelemaan. Ja samoin toisaalta tämä maisemakuva, mä olen itse tutkinut aika paljon myös vapaaehtoistoimintaa ja auttamista ja sen maisemakuva, eli pyhiä ilmiöitä tätä kautta, missä mä myös itse niin kristittynä näen, että tämä on sitä, missä vahvimmin usko tulee teoiksi. Jos meiltä ne teot puuttuu, niin saarnaaminen on minun mielestäni aika turhaa. Mutta periaatteessa maisemakuva näyttää aika hyvältä. Suomalaisista noin 4% on vapaaehtoistoiminnassa. Ja muun muassa, jos suomalaiset pitää tänä päivänä valita tärkein arvonsa, niin kuitenkin melkein 3/4 valitsee auttamishalun. On tietysti vaikeita teemoja tutkia jotenkin puolueettomasti, mutta tilanne on kuitenkin aika toivonikas. Tähän samaan teemaan liittyy mun mielestä juuri se, miten me myötätuntotutkijat ja mun tiimiläiset saadaan niin paljon niitä urheilukutsuja ja toimittajien pyyntöjä. Tämä teema puhututtaa. Ja tähän mä otin vielä hieman näistä ajan ja rahan antamisen trendeistä. Niitä meidän ei nyt ehkä niin tarvitse ottaa, eikä näihinkään mennä tarkkaan, mutta vielä pohjimmiltaan, jos ajatellaan meidän yhteiskuntaa, niin missä ilmiöissä tässä liikutaan, niin mielestäni on kauhean kiehtovaa. Meillä on perinteisesti ollut hyvin selkeät sektorijaot ja tehtävät, mitä julkinen sektori hoitaa. Suomalaisethan on keskimäärin vielä, me ollaan hirveän iloisia veronmaksajia. Hyvin harva suomalainen on valmis repimään meidän vahvaa julkista sektoria alas. Yksityinen sektori on selkeään 3. yksityiselämä, mutta se mikä nyt on sekoittumassa on, että nyt tapahtuu sellaista liikehdintää, joka on myös kovin hyvää. Eli siellä niin hyviä ilmiöitä on esimerkiksi se, että tänä päivänä nuoret arvotutkimusten mukaan haluaa olla vaikka yksityisellä sektorilla, eli bisnesmaailmassa, haluaa olla osa semmoisia työpaikkoja, joissa he pääsevät toteuttamaan arvojaan. Eli nuorisotutkimuksessa meillä hirveän vähän enää on sellaista, että mä nyt haluan vaan jonkun työn, josta mä saan riittävästi palkkaa, jotta mä voin toteuttaa itseäni. Vaan että nuoret on valmiita tinkimään palkkatasostaan, jotta he saa toimia yhteisöissä, joissa he pääsevät toteuttamaan arvojaan. Eli se, mitä mä pistin ensimmäisenä teidät miettimään, sitä merkityksellistä elämää, niin paras tilanne on se, jossa sitten sitä saadaan toteuttaa töissä ja kotona, tai vapaa-ajalla, tai seurakunnassa, tai vapaaehtoistoiminnassa. Ja kaikki tämän tyyppinen toiminta, tai se, että saadaan elämän arvoja teoiksi, vaikka sitten siellä työkontekstissa lisää sosiaalista sidoksisuutta, eli luottamusta, verkosta ja vastavuoroisuutta. Me tarvitaan sitä, että se on sitä sosiaalista liimaa kansakuntana ja sitä kautta sekä onnellisuustutkimuksien Suomi, mutta myöskin ihan bruttokansantuotteen Suomi olisi maa, jolla menisi nykyistä paremmin näin päivänä.
Ja nyt mä otan vielä ihan pikkuisen tähän lopuksi juuri siitä uskonnon teemasta. Eli miten nyt sitten uskonnollinen yhteisö, vaikkapa seurakunta ja tämä myötätunnon tai altruismi tarkoittaa siis kaikkea itsestä toiseen suuntautuvaa toimintaa. Se voi olla myös itsekäämmin motiivein tehtyä, mutta esimerkiksi kaikki rahan lahjoittaminen, vapaaehtoistoiminta on esimerkkiä altruismista. Nämä on aika kiinnostavia, koska periaatteessa voi ajatella, että se on hirveän ilmeinen, että uskonnothan on altruismin vahvimpia ääniä. Ne on olleet sitä historiallisesti ja ne on tänä päivänä. Mutta se on tässä aika monimutkainen, kun sitä rupeaa tarkemmin katsomaan. Meillähän on ihan hirvittävän makaabereja esimerkkejä, vaikka terrori-iskut, jotka on niin kuin yksi maailman historian suurimpia tuhonhetkiä. Ja samalla siellä on myös se uskon siementä, että tietystä uskonnollisesta perspektiivistä ajatellen siinä voi olla jotain hyvää, niin karmea kuin se onkin. Eli uskonnot on myös hyvin jännitteisiä tässä. Tai vaikka kysymys siitä, että suunnataanko me meidän avun eurot omille jäsenillemme vai myös ihmisille, jotka ei millään tavalla kuulu meidän uskon sisarien tai veljen joukkoon. Ja tässä esimerkiksi Suomen kirkon diakonia tekee niin valtavan tärkeää työtä ja osin aika poikkeuksellista työtä kansainvälisesti ajateltuna. Ja siellä ei kukaan kysy, mihin kirkkokunta on kuullut tai kuulutko mihinkään. Ja ylipäätään en malta olla alleviivannut sitä, mä olisin jonkun verran tehty nimenomaan diakoniatutkimusta. Ja koko tämä meidän järjestelmä jokaisessa seurakunnassa on diakonian työntekijä vähintään yksi. Se on maailmanlaajuisesti aivan ainutlaatuinen. Ei edes Pohjoismaissa ole sellaista. Arvostetaanko me sitä? Tai sitten yksilötasolla esimerkiksi autaanko me ikään kuin taivaspaikkaa, aneitota, ikään kuin aneiden teema katolisesta kirkosta. Onko se jotakin sellaista auttaminen, mistä saa puhua, vai onko se semmoista niin uskon hedelmiä, mitä pitää pitää salassa. Nämä liittyy myös yhteiskunnallisiin ilmiöihin. Mä olin juuri pari kuukautta Amerikassa vierailuna tutkija. Se on niin kiinnostava se amerikkalainen konteksti, kun siellä kulkee vaikka yliopiston kampuksella. Joka rakennus on jonkun lahjoittama. Tai se menet puiston penkille syötön sun eväitä. Välissä penkissä lukee, että kuka sen on lahjoittanut. Ja suomalaisillehän tämä on vielä kauhean vierasta kulttuuria. Siinä tulee se luterilainen henki, että jos me lahjoitetaan jotain, niin se on aina parempaa. Ja varmasti myös Jumalan silmissä kauniimpaa, jos me tehdään se nimettömänä. Mutta nämä on muutoksessa. Nämäkin liittyy siihen uskonnon ja auttamisen ja osin aika jännitteiseen teemoon. Että tässä tulee nyt siitä, mistä alun perin luvattiin, että mä Riitan kanssa niiden otsikkoa, eli siitä pyhyydestä. Mulla on yksi kehtiva aineisto, missä on 1300 suomalaisen vastaus siihen kysymykseen, että mitä sinulle henkilökohtaisesti merkitsee pyhyys ja missä voit sitä kokea. Ja se on kiinnostava aineisto elokuun mennessä, mulla on siitä jo artikkeli, mutta ei vielä. Mutta sitä aineistoa, kun mä oon läpikäynyt, niin mä toin nämä pääluokut teille, mitä sieltä aineistosta nousee. Ja 30 on tämä terveys on pyhää. Ihan raakkua flunssa äänellä, mutta flunssa sitä osaa arvostaa. Terveys todella on pyhä asia. Toinen on sitten rakkaus ja läheiset. Ja tässä tulee mun mielestä rivien välillä aika suoraankin se myötätunnon teema. Hyvin monelle suomalaiselle myötätunto on pyhä asia. Kolmas luonto. Ja tässä tietysti puhutaan yhtäältä sellainen luonto, metsä on kirkko, ajattelu. Tai sitten hyvinkin sellainen, ei välttämättä edes kristillinen ajatus siitä, että eläinten, ihmisten, kasvin suojelu on jollekin ihmiselle henkilökohtaisesti pyhä, luovuttamaton arvo. Mitä muuta sieltä nousee? Lepo, rauha, koti. No tässäkin se on laittanut toisen auttamisen erikseen. Kuolema ja hauta. Ne oli hyvin kiehtovia. Aika moni lähti miettimään sitä, mikä on pyhyys ja missä sitä voi kokea. Mainitsi hautausmaat. Ja nehän on, mä itsekin jopa turistina käyn paljon hautausmailla, koska ne on niin jotenkin mystisen rauhoittavia, jotenkin viilentäviä hyvällä tavalla paikkoja, missä tahansa tai maailmaan liikkuu. Uusi elämä, lapset, taide, musiikki, tiede. Tuosta puuttuu itse asiassa pallukka, eli tämä kirkkoinstituutio pitäisi olla oma kohtansa. Ja samoin uskonto pitäisi olla oma kohtansa. Myöskin sitten Suomi ja Suomen itsenäisyys sieltä nousee esille.
Ja myös tällainen, joka enemmän nuoremmilla, että yksilö, minä, omat mielipiteeni, se on minulle pyhää. Tätä nousee varsinkin nuoremmilla vastaajilla. Ja kulttuuri, puhutaan myös seurakunnan kulttuurista, suomalaisen yhteiskunnan kulttuurista. Mitä kauempana meillä on se arki ja todeksi eletyt arvot, se meidän ideaaliarvot maailman toinen toisiaan, mistä huonommin meillä menee. Ja myötätunto, vedän tässä samalla ikään kuin lankoja yhteen, myötätunto on juuri yksi niitä areenoja, joilla me saadaan nämä kaksi ääripäätä nivottua yhteen. Niissä pienissä arkisissa hetkissä, mutta sitten myös suurissa, vaikka jossain budjettia miettiessään ja Sipilä työnsä touhussa, mä toivon, että hän miettii tämän tyyppisiä kysymyksiä. Tämä taisi olla ihan mun viimeinen, jonka mä tuossa poimin kyllä. Ne vielä tonne, mä näytän vielä tämän. Eli myös näissä vielä tuoreissa aineistoissa on kysytty ihmisiltä, että mitä sinulle tulee ensimmäisenä mieleen, ensimmäistä myötätuntoa. Hetken aikaa voisi jokainen teistäkin tätä miettiä, mutta ne on aika ihania, ne on suorastaan aika semmoisia hengellisiä ne vastaukset. Tässä on muutamia aika tyypillisiä, meillä on 400 vastausta olemassa. Mutta esimerkiksi lämpö, läsnäolo, rinnalla kulkeminen, joka on hyvin teologinenkin käsite. Arvo, tekoja enemmän kuin sanoja. Läsnäolo toiselle. Näissä niin paljon puhutaan kyllä sellaista kristillisyyden perintöä vähintään. Ja sitten tulee se myötätuntoinen sydän. Kiitos, kun sain olla raakkumassa teille. Ja ihana, jos on jotakin, mitä haluatte jakaa yhteiseksi evästykseksi, tuoda sanoen tai kysyä, niin ihan riitalantoinen mikki. Kuka haluaisi aloittaa keskustelun? Sanoin jotakin. Mun tulee mieleen, että tämä myötätunto, joka on myöskin rakkautta, se on sisäänrakennettu ihmiseen. Se on ihan lämpimäisenä. Ja sitten sanoin, että myötätunto on kosketuksen kautta tuntia. Tulee mieleen, että se on myöskin sisäinen aisti. Sisäinen aisti on mitä sanottu. En puhu enemmän. Joo, että sisäinen aisti. Oliko se nyt sanottu? Kiitos. Se tulee spontaanisti. Jos seuraava ohjevuoro. Sitä kirjoitetaan. Joo, mä olen sellaista tilannetta, että jos mä olen 30 vuotta tuolla suurimmassa islamilaisessa maassa projekteissa, niin onko tämä mikään uskonto riippuvaista tuon tutkimuksessa nämä asiat? Se on erittäin hyvä kysymys. Itse mun omat aineisto tulee Suomesta. Sitten meillä on yhteistyökumppaneita eri puolilla maailmaa. Ja kertokaa se pääviesti, mikä myötätuntotutkimuksen ytimestä tulee. Että se on pohjimmiltaan hyvin universaalia. Ja sitten se voidaan vedyttää, niin kuin te olette nähty myös sinne niin kädellisiin opinnoihin saakka. Toki on hyvin kiinnostava kysymys se, että mitä joku tietty uskonto tai kulttuuri tukee, tai esimerkiksi lasten kasvattaminen, minkälaisia ilmiasuja tai vaikka sukupuolirooleja. Sekin on hämmentävää, miten me yhä helposti tyttölapsia jotenkin palkitaan enemmän siitä, että olitpa kiltti, ja poikalapsia siitä, että hyvä, rohkea poika. Ja jos näitä me saataisiin tasapainotettua, joskin viime viikolla näin sellaisen videon, missä oli tuotu apinoita ihan siis suoraan sademetsistä ja pistettiin niitä huoneeseen, jossa oli autoja ja nukkeja. Se oli hämmentävää, miten ne tyttöapinat menee ja ottaa ne nuket ja hoitaa niitä heilotella ja poika-apinat siellä suunnilleen välissä ja samalla tavalla kuin mun 11-kuukautinen poikaseni. Eli jotain hyvin niin kuin, ikään kuin genetiikasta kumppaavaa. Ja sitten mielenkiintoista on tietysti sekin, että kyllähän päämaailman uskonnot on tässä viestissään hirveän yhteisiä. Katsotaan me sitten hindulaisuutta, buddhalaisuutta, islamia ja kristinuskoa. Ne on niitä vahvimpia myötätunnon niin kuin, kulttuurisia viejä. Erittäin kiinnostavaa, että näistä teemoista ja sunkin kokemuksista voisi puhua varmasti pitkään, ja miten se sitten näkyy tai mikä on kulttuurisesti kannustettua. Tässä on toinen tuossa. Sulla oli tuossa se vastakkainasettelu, että
myötätunto ja oliko se oikeudenmukaisuus. Joo. Mun mielestä on jopa vaarallinen laittaa tuollaiset asiat niin kuin vastakkain ihmisen psyykkeen. Jos vaikka William Stryver kirjoitetaan Sofian valinnan, on itse sen jälkeen vienyt seuraavaan, kun pohti liittoa tällaista kahdesta valitsemista. Ja mä nuorempana olin enemmän sellainen joko tai ihminen, että silloin se olisi mulle sopinut. Vanhempana eläkkeellä on minusta enemmän tuttuinen sekä että ihminen, ja se on hirveän paljon helpottanut mun elämää ja oloa. Mä en ole enää laittanut tällaisia jakolinjoja, että eikö totakin voisi käsitellä. Se ei ole mun mielestä höysä kysymys, vaan se on vähän vaarallinen laittaa katsoa siitä vastaan. Tämä on erittäin hyvä näkökohta. Ja todella, juuri koitsin vaan niin helpottava, että mistä vastakkain vai suorastaan vaarallinen. Jos olit, niin mä lainaan sinua aamulla. Tämä kysymys on siis mulle ulkoapäin tuulemulla tällaisessa vastaus, mutta mä en vastaa siihen jotakuinkin niin, että niitä ei voi erottaa, mutta tämä on erittäin hyvä näkökohta. Että se erottelu ei ole vaan niin vaikea, vaan se on vaarallinen. Kiitos. Ihanaa. Myötätty toinen koskelle. Tai myötäintoinen ja kiittää. Kiitos. Mä haluan kertoa kokemuksen, että mä koin tänään myötätuntoa. Mä heräsin ja mä olin nähnyt uuden. Mä siinä koin yksinäisyyttä ja mä kerron miehelle, että mä sanon siinä sanassa itselle, että kyllä voi miten mä olen yksinäinen. Ja mä kerron miehelle, niin hän lähti sinua vierestä ja oli pilkkonut hedelmiä. Tuli hetken perästä ja sanoi, että minä tuon sulle näitä hedelmiä, koska et sä tuntis itseäsi yksinäisesti. Nyt on aplodien paikka. Tässä on pakko sanoa, että todettu nyt kaksi asiaa. Ensinnäkin se, että jaetaanko me itse ja saadaanko me kokea ihan siellä lähimmässä piirissä sitä myötätuntoa. Mehän voidaan siis maksaa tehdä näiden asioiden kanssa töitä, mikä tekee mut syvästi onnelliseksi. Mutta sitten pohjimmiltaan se, että millä mieli mä tuun kotiin ja mieheni kanssa niitä kahden pienen lapsen kakkoaikkoja ja kiristyykö pinna ja kenellä, niin siinä ei ihan hirveästi sitten kanna enää lopulta syvimmillään se, että mitä mä saan työkseni tehdä, se auttaa. Tai sitten kun koittaa eläkepäivät, eikä tule enää luentokutsuja, niin missä sitten mennään, kantaako se meidän lähipiiri. Ja sen ei välttämättä mistä koska olla parisuudessa voi olla hyvä ystävä tai muuta, sun kielosta jaoitu kirkasta sitä, miten se lähimmäinen. Sosiologit käyttää sanaa significant other, merkityksellinen toinen. Kuka on sinulle merkityksellinen toinen ja mitä hänen kanssaan saat jakaa. Toinen, mikä missä haluan myös aplodeilla teille molemmille, on se, että kerrotaanko me näitä. Siis täytyisen ihmiskuvan. Että sillä millaisia tarinoita mediasta luetaan tai faktoja mediasta luetaan tai mitä me kerrotaan toinen toisille, sillä on ihan hirvittävä vaikutus. Jos me tullaan kaikki tilanteisiin valittain ja tullut kurtussa ja kerrotaan ne pahimmat, mitä nyt taas se teki ja tämmöistä vaan kuuluu, se vaikuttaa jo henkisen syövän tavoin meidän ilmapiirissä. Tai jos vaikka tullaan tällaiseen kirkkosaliin, niin jokainen tullaan siitä numeroista, että ykkönen olisi niin neutraali, että ei ole mitään erityistä tunnetta. Vaikka jokainen tullaan siitä 0,9, pikkusen pulmat kurtussa ja sillä, että tämäkin nyt vielä. Tai sitten tullaan 1,1, sillä vähän positiivisen pieni hymynkaihe. Niin mitä tapahtuu, jos me kerrotaan täälläkin olevien määrä 0,9 kertaa 0,9, ajoitte mitä sen numeroiden koko ajan alaspäin, versus on se 1,1 plus 1,1 tai joka kertaa ja niin edespäin. Eli se, että me nähdään nämä positiivista, niin jaetaan, kerrotaan siitä. Me tullaan hyvälle kuulelle, kun me saadaan kuulla näitä. Kiitos. Mitäs muuta? Eikä paineita, että saa jakaa muutakin kuin positiivisia, voimallisia kysymyksiä tai asioita. Kiitos. Mulla ei ole vastausta tähän sun myötätunto versus oikeudenmukaisuuskysymykseen, mutta mulla on lisähämmennystä. Riippuen vähän siitä, mitä tuo oikeudenmukaisuus, mitä sillä tarkoitetaan. Tarkoitetaanko lainmukaisuutta vai oikeuden tuntoa? Lainmukaisuudesta tulee mieleen se, että pahin esimerkki tietysti lainmukaisuudesta on Eichmann ja natsit, jotka toimivat täysin laillisesti, eivät rikkoneet lakia. Mutta sitten jos puhutaankin oikeuden tunnosta, niin sitten meillä on joku juristi USA:n paikalla olevista
muistaa paremmin, mä muistan todennäköisesti väärin, mutta meillä on joku Olaus Petri tai muu viisas sanonut hyvin aikaisessa historiamme vaiheessa, että mikäli laki ei niin kuin mahdu terveeseen järkeen, niin lakia todennäköisesti pitäisi muuttaa. Erittäin painava sana. Voisiko ajatella sitten, että jos esille nostama viisaasti esimerkiksi oikeuden tunnon sana menee vähän niin jatkumuna lähemmäs myötätuntoon. Että se on varmaan sellainen, että silloin niin se on vähän niin kompromissi vaan, että se liikkuu jo siellä, jos sitä janana sitä myötätuntoa versus oikeudenmukaisuus. Erittäin painava. Jos saan myös viitata tähän puhua, niin mulla on paneelipuheenvuoro tässä kohta valmiina. Todella hyvä. Joo, eikä se ole oikeastaan vaan hämmennys, mutta osa vastaus. Joo. Täällä on vielä yksi kysymys, otetaan. Kiitos. Tuosta vastakkainasettelusta ajatteluni lähti siihen suuntaan, että suomalainen yhteiskunta ja suomalainen politiikka, onko se myötätuntoista, mutta se ei ole riittävän oikeudentuntoista eikä oikeudenmukaista, koska vain oikeudenmukaisuus ja oikeudentuntoisuus voi johtaa ratkaisuun. Myötätunto ei välttämättä ohjaa ratkaisuun, vaan se voi tuoda vain mielihyvää ja hoitaa toista, mutta tässä tilanteessa siis nämä eivät olisikaan vastakohtia, vaan välttämättömiä toisilleen, jotta jotain syntyisi. Meillä eletään vaan tätä myötätuntopolitiikkaa nyt. Tietopaikasta on sanoa, että se myötätunto niin oikeammillaan saadaan kolmiportaista kuvaa. Ja myötätunnon pitäisi sisältää myös toiminnan. Ja usein tutkijan käsitteitä pyörittää, niin nimenomaan se empatia on sellainen, joka mielestäni ei riitä. Empatia on tunnetta, ei toimintaa. Myötätunto sisältää määrällisesti sen toiminnan. Mutta jos me tämä toiminta unohdetaan ja jätetään tekemättä, niin se voi olla paha, niin että se pysyy melko hyvä, nimenomaan paha. Mutta toi on myös erittäin arvokas, että toinen pointti sun puheenvuorossa on juuri se, että parhaintaan päästään, kun ne kaksi päätä jotenkin oikealla tavalla tukisi toisiaan. Ja se olisi molemmat. Tärkeä kohta. Myös tähän meillä on huomioon hyvä kolminaisuus, 3 hyvää pointtia ja ne muut hyvät päälle. Kiitän kovasti. Hyvä kun kiitos lajikkeella taustalla. Kiitos. Ja ihanaa myötätuntoista ja intoista kevättä teille jokaiselle. Kiitos Anne-Birgitta Pessi ja kiitos näistä viisaista kommenteista. Meillä on paljon mietittävää kotimatkallamme, kun seuraamme tätä yhteiskunnallista keskustelua tai kun itse kansalaisina toimimme ja kohtaamme ihmisiä. Ja muistetaan nyt sitten vielä se, että myötätunto on vaarallista, sillä se tarttuu. Joo. Hyvät seurakuntalaiset, vielä ihan ennen kuin lähdetään teidät kotimatkalle, niin meillä on ensi torstaina kevään viimeinen kerta. Ja silloin on kevätlaulajaiset. Lauletaan vanhoja kansakoululauluja. Niin paljon kuin tuntiin mahtuu. Meillä on täällä mukanamme kuorolaulukoulu Raakkuhista. Semmoinen eläkeläisten joukko. Kaikki he eivät tule, sillä heitä on 100 ja osa heistä on työelämässäkin. He siis ovat Kallion seurakunnan kurssitoimintaa ja heitä johtaa Eila-Liisa Malmgren. Säästäjänä toimii Olli Pyylampi, juontajina Heikki Sippola ja minä. Tervetuloa laulamaan viikon päästä. Oikein hyvää kotimatkaa, kevään iloa sydämiin ja myötätuntoa ja taivaan Isän siunausta. Yes.